Moi moi. Tänään me avataan joku reilu 40 boostpackia. Eikö no? Meillä on täällä special packia, OP special pack, rainbow packia, tommosia. Sitten täältä me voidaan ostaa jokainen päkki. Koska jos näette, mulla on aika paljon koineja. Ja tää on vähän tää sama juttu aina, että mulla on liikaa koneja. Mutta aloitetaan täältä. Avataan joku 10 tännöstä. Totsi. Mä yhä toivotaan sitä messiä. Ei oo tuossa moments. Nuno Mendes. Ei, eikä se totsi. Se on hyvä. Ja David Alaba. Toinen tossa. Niinku, miksi? Miksi pitää olla tämmönen kortti olemassa? Ja maailman tyhmimpiä. John. Siis tää on 99 shootin. Ja tää on 84 kortti. Miten? Annappa nyt taas yksi totsi. No niin, kyllä sieltä tulee. Onko tossa muumat? Ei totsi. Noniin. Hyi Traore. Joo. Tää on niinku huonoin totsi, mitä voi saada. Mukavaa. 2. Belgialaista. Neymar ei. Neuha ei. Arnold. Jos te laittakaa kommentteihin ja arvakkaa kuka minun lempipelaajani on. Voi antaa vinkin, se on brasilialainen. Hei. Siis oikees. Nyt nää on huono. Eikä oli hyvä. Nyt tulee totsi. Taas Alaba. Ota nyt se päkki siitä. Nonni. Todella hyvä. Showdown. Quadrado. Ei, kuka se on? Osisa Chara. No, niinku, paras jos on niinku huono kortti. Terveeksi. Timo Marcos. Oikein mä tain jotain hyvää nyt. Anna viimeisestä otsi. Ei, Timo. Meslier. Ehkä huono. Tää on huonoin päkki, mitä mä oon ikinä saanut. Dots-päkki. 84 parhaimpina. Oi. Nyt tulee vähän vaihetta. 93-90 päkki. Mut puuttuu jotain 93. Mä tahan jotain nyt täydettä. Täältä voi Vini. Ei Müller. Ei. Kuka tää oli? Brand. Hummel. No se on uusi. Se on aina uusi. Otetaan nyt täältä joku, vaikka otetaan tämä. Näitä vaikka 2. Tai sitten käydään katsomassa ihmeessä viime video. Se oli aika. No me yhä toivotaan Messiä yhä. Ei voi paljastaa tuliko Messi siellä vai ei. Kannavara. Ikonia. Ja täältä tulee. Mikä tulee, Heero. Kuosado. Nyt tää on se Kuosado. Ei voi Cordoba. Mitä ihmeen Kuosado? Se on Cordoba. Molemmat on sama maa. Ota vielä yksi ja sitten voidaan mennä. Hei, oliko totsi? Totu ikoni. Brasilia. Ei, Ranska. Pires. Älä ole Pires. Ei Piresia. Ei, tää mulla on jo. Nyt voidaan ottaa nyt vaikka 86 päkki. Totsi. Nyt tulee joku hyvä totsi. Nyt tulee Messi. Saksa. Kuka sinä oot? Bruno. Mennäänpäs nyt täältä. Okei, 5 run.
Futtis! Kanada. Okei, mutta futtis on futtis. Ronaldinho ja Fofana. Tää oli kyllä aika. Avatar toinen, mutta vaan 3. OTV. Ei. Mikä? Ranska. Messliga. Ei. Mikä Lacazette varmaan? Ei. Cherki. Musiala on myös sulle. MF Ikon päällä. Täältä voi tulla ikoni. Ei. FIFA tekee tämmösiä kortteja. Ne on ihan huonoja. Meille. Siis. Ne oli hyviä pätkiä. Täältä tyty. Aleksi Selmäs. 85, 87 OPS. Ikoni. Toivon 98 Pele tai 96 Zidane. Ranska. No Hullit tai Cruyff. Jompikumpi. Siis oikeesti. Tää peli on ihan hyödyä. Okei, nyt tulee vapaa ikoni taas. Ei, tämmönen. Foot Champions kortti. Brasilia. Chelsea. Thiago Silva 88. Aika kova, aika kova. Immobile. Ei vaan tuli futtiin, mutta World Cup. Joo. Tuli Diago Dalot. Joo, Diago Dalot. Sit. Voitko poistaa nää huonot jutut täältä kessiä tää? Okei. 1 random. Tuossa ei puhuta enää. Simons. Toi ois Navas. Ei, meiltä loppu kohta päkit. Eikä 5 plus päkki. Anna meille, okei. Eikä nyt. Brasilia, Dante. Torreamo. Ii! Toi on niin ärsyttävää. Morris. Peli. Tää on enää 2 viimeistä ja sitten mennään vielä hittiä vaan päkkiä. Hello! Puola. Smoralek varmaan. Joo, Smoralek. Viimeinen tehdään enää paketilla. NYT. Avaapa nyt. Noin, nyt se avaa sen. Noin. Nenäpaketti antaa. Voit. Ei oo hyvä. Noin. Se vertaaksi. Täällä on heti 89 plussa. Futtis. Tossa futten. Asioisi plussa. Tripla special pack. Suomi, Teemu Pukki. Teemu on meidän päivän paras. 87 plussia. Eli nää on parempia kuin noi tripla special pack. Ei oo Pukki tuli sieltä. Ruben Dias 90. Mä tahan nyt jotain hyvää. OTV vai mikä?
seriaa. Kuraxagrella. En osaa lausua. Kvaratskela. Jos joku osaa lausuttua, niin laittakaa kommenttiin. OTV. Douglas Lewis. Meillä kohta loppuu päkit. Anna nyt jotain hyvää. Ei. Special pack. Ei. Ei. Apua. Ei. Shakiri. Ei. OP Special Pack. Ikoni. Alapa nyt 98 pelejä tai joku. Se helpottaisi mun tunnetta niin paljon. Ei. Clivert. Ei vaan persiä. Meillä on vielä Rainbow Pack. Avataan eka rupea Special. Nyt pitää olla Spessu. Filmi. Rainbow Pack. Argentiina. Ei, Kanada. Davis. Okei. No, ihan ok. Te tiedättekö, nimi oli päivän paras nosto? Nimittäin. Entäpäs sano, kuka se oli? Nimittäin. Hän oli. Hän oli. Teemu Pukki. Mulla on suomalaiset. Mulla on Antman, Nitmanen, Pukki, Radeski, Pukki, Kavara, Moisander ja Kaitinen. Ja sitten mulla on niinku tämmöstä. Kiitos kun katsoitte. Tykätkää videosta ja alkaa soitsi.